Eetu Istun vuonna 1899 maalaama hyökkäys on poliittinen vastarintamaalaus, joka sai Suomen sortokausien aikana valtavan maineen. Tunnistettavien hahmojen ja symbolien ansiosta teoksen sanoma ei jää keneltäkään ymmärtämättä. 1800-luvun jälkipuolella nuori naishahmo oli alkanut yhä useammin esittää Suomea muun muassa taideteoksissa. Venäjän vaakunan kaksipäinen kotka oli taas jo vanhastaan tunnettu Venäjän tunnusmerkki. Maalauksessa Suomen vaakunaa vyössään kantava neito puolustautuu hyökkäävältä Venäjän kaksipäiseltä kotkalta, joka pyrkii varastamaan neidolta lakikirjan. Aivan kuten sortovuosina Venäjä uhkasi Suomen autonomiaa ja omaa lakia. Ympärillä myrskyävä meri saartaa kallioluotoa korostaen tilanteen dramaattisuutta. Kaatunut uhriastia ja sen sammuva tuli on nähty viittauksena taiteisiin ja niiden kuihtumiseen Venäjän vallan alla. Eetu Isto ymmärsi teoksen aiheen tulenarkuuden, ja takavarikoinnin pelossa hän kuljetti maalauksen Rovasti Kranön luokse Alatornion pappilaan. Sieltä se vietiin vielä Ruotsin puolelle Haaparantaan. Teos valmistui helmikuun manifestin jälkeisessä ilmapiirissä, ja siitä tuli sortovuosien aikana perustuslaillisen ajattelun ja suomalaisisänmaallisen hengen tunnus. Maalauksesta tehdyt jäljennökset levisivät kiellosta huolimatta ympäri maata. Asiamiesverkosto levitti niitä kaukanakin asuville suomalaisille, Ruotsia, USA:ta ja Unkaria myöten.